Tervetuloa uuden videon pari. Nyt maistetaan sushi. Onks tää ihan sushi? Maistetaan. Taas on pakattu niin hyvin, että on leukulla töitä. Kas noin. Terässä se on vieläkin. Terässähän se on vieläkin, joo, noin se. Aha, täällä on kaikki tikut ja takut mukana, mutta eihän mä tämmösiä osaa käyttää. Annaan ne koristeeksi tonne. Sitten täällä on jotakin. Onks tää nyt wasabia vai mitä tää on? Wasabi jotakin, juu, ja sitten täällä on tämmösiä pieniä kaloja. Kaksi purkkia. Tää on varmaan sitä jonkun sortin soijakastiketta. Niitä voidaan tohon. Voitte te mitään sieltä näkään, mutta hetkinen, tääkin täytyy ensin avata, niin tässä mitään tulee. Meni yhden kerran yksi tää taas sähälähmiseksi. Tänne vähän ajattelin ripotella sitä kokeeksi. Pannaan oikein reilusti. Sitä varten se varmaan oli kerran. Noin. On muuten varmaan leivänkin kanssa hyvää, kun tuo sitä soijakastiketta luultavasti on. No niin, ja pannaan kolalla alas. Kylmää koloa. Kuplii ihanasti. Suhina vaan käy. Kyllä, kyllä. No niin, ensimmäinen riisikakku siitä naamaa. On ne ihan hyviä. Pikkusen kuivia, mutta tähän on tämmönen tätä tahnaa. Tässä on tää, mitä tää on, lientä. Tiedä kauan, kun on tuolla kaupan diskillä seisonut. Ei mitään tiedä. Nää voi pistää uusiokäyttöön. Näistä voi tulla jotakin hienoja juttuja. Voi rakennella. Sitten on tää wasabi. Senkin saisi auki jollakin tapaa. Olisi kauhean hyvä. Vetäisin sen varmaan auki tossa. Minkään ovu. No kyllä on väkevä. Se kuuluis varmaan tohon. Tää lämmäny sitten onko. Jotain lapamatto, en tiedä yhtään mikä tää on. Siihen sopii varmaan wasabi. Tämmönen, ops, mennys karkat. Tämmönen herkkuannos tohon wasabiin päälle tai väliin tässä tapauksessa.
On kyllä. Sopivan tulista. Mitähän se maistuu oikein niinku... Tuolla yksistään. Täytyy maistaa. Tähän jäi tätä kerran vielä. Maistetaan se. Wasabia. Tuommoista wasabimössöä. On kyllä mielenkiintoinen maku. Kyllä yska paranee. Tuntuu, että tukka nousee pystyyn, vaikka ei sitä olekaan. Sen verran on ärjy tavaraa. Siellä varmaan jo odotetaan mielenkiinnon, miltä nämä lohipalat maistuu. Näkyy hyvän näköisiä. Hyviä on. Hyvää ja kallista. Tähän nämä mahtoi maksaa 10. Euron kappale. Susia. Suosittelen, jos tykkää. Pisteitä en anna kyllä kuin 4. 4/5. Niin. Sen verran tottunut tässä vuosien varrella, että aina kannattaa täyttää antaa. Jatketaan harjoituksia. Tsemppiä.